Niin Isä vielä Jeesuan vapahtajan nimessä. Me ollaan hyvin riippuvaisia sinusta. Mitä sinä annat, niin sitä me voidaan jakaa. Ja kiitos siitä, että kun me panemme sinun sanasi sille kuuluvalle paikalle ja pyydämme, että sen kautta saisimme katsoa sinun poikaasi ja sitä kunniaa, kirkkautta ja pyhyyttä, joka hänestä tulee, ja sitä vanhurskautta, joka on meidän pukumme. Me pyydetään tätä, että silloin sinä saisit enemmän tilaa meidän sydämessä, ja siitä tulee sellaista iloista, vapaata Jeesuan seuraamista. Kiitos, että tässä yhtyy semmoinen rento ilo, mutta samalla varmuus siitä, että tämä on maailman tärkein asia. Anna meille tämä tasapaino, että meillä on sitä pyhää vakavuutta, mutta samalla iloa sinussa. Silloin maailman henki ei saa tilaa meissä. Avaa sanasi, me kiitetään sinua Jeesuan vapahtajan kalliissa nimessä tänä iltana. Aamen, aamen. Viime kerralla me puhuttiin vähän pääsiäisestä. Nyt ei kerrota pääsiäisasia, vaikka on pääsiäisviikko. Nyt alkaa ja sanotaan vaan haksamea hyvää pääsiäistä kaikille. Mutta me mennään nyt kuitenkin jatkamaan tätä korkean veisun ajatusta hieman. Niin kuin lähtöajatuksena tästä hieman. Se asia, mikä on tänään äärettömän vaikea hengellisellä kentällä, on se, että puhutaan oikeista asioista, hengen asioista ja myös meitä palvelevista asioista Raamatun sanassa, mutta usein pelkästään tai liian paljon ihmisen näkökulmasta. Tämä on erittäin suuri ongelma tänään. Se on totta, että me kaikki meidän tarpeemme tulee täytetyksi Jeesuassa, Messiassa. Se on tärkeää. Ilman muuta vapahtaja parantaa, koskettaa, täyttää, nostaa. Tämä on äärettömän tärkeää tämä. Ja kiitetään Jumalaa siitä, että nyt näitä evankeliumin suuria kenttiä on avautunut viimeisen 10, 20 vuoden, 30 vuoden aikana yhä enemmän ja enemmän. Mutta sitten se toinen asia on se, että se Jumalan kunnia on sen asian toinen puoli, että kun Jumala saa kunnian, ihmisen tarpeet tulee täytetyiksi. Mutta jos Jumala ei saa kunniaa, niin vaikka meidän tarpeet tulisi täytetyksi, mutta jos Jumalan kunnia ei täytä meidän kenttäämme, niin siinä on jotain vaillinaista. Pyhä henki voi toimia, mutta se on se kokonaisvastaus on siinä, kun Jeesua saa hänelle kuuluvan paikan, ei vaan sanoissa, vaan itse asiassa, että hän jää keskimmäiseksi kaikessa. Nyt tänään on juuri, kun me odotetaan, ollaan tässä morsiustilanteessa ja me kohta luetaan näitä kohtia. Me ollaan semmoisessa kentässä, tämä maailma on menossa niin kauhealla vauhdilla, että yhä syvemmälle tähän saasteeseen, että ihminen, joka haluaakin elää puhtaasti, niin monta kertaa joutuu kamppailemaan ja taistelemaan. Jos tulee semmoista uneliaisuutta niin kuin hengessä, en tarkoita nyt niin fyysisesti, niin silloin maailman henki yrittää saada yliotteen ihmisestä. Ja ihminen ei edes välttämättä huomaa, me kaikki kamppaillaan näiden asioiden kanssa. Ja tässä ei ole kysymyksessä mikään syytteleminen, vaan jos me nähtäisiin niin kuin vapahtajan kasvot korkean veisuun ja koko sanan valossa, jos me nähtäisiin niin kuin vapahtajan kasvot hengessä, niin kun hän katsoo seurakuntaa, hän katsoo ihmisiä, jotka kuuluu hänelle, niin
on aikoja, jolloin hänellä on iloa. Hänellä on iloa kaikesta siitä, kun ihminen lähestyy häntä. Jos ihminen ottaa yhden askeleen, hän ottaa 10, jopa 100 askelta meitä kohti. Lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Mutta samalla meidän Herrallamme ja Vapahtajallamme on syvää murhetta siitä, että monelta on unohtunut tämä sydämen puhtaus, että ei ole lyhyet tilivälit Herran kanssa, ja puhutaan enemmän menestyksestä kuin puhtaudesta, enemmän menestyksestä kuin pyhyydestä, enemmän onnistumisesta kuin siitä, että saa olla Herran valtavan kauniiden kasvojen edessä ja etsiä häntä ja täyttyä hänessä. Niin nämä on semmoisia asioita, että ei Herra niin halua syyttää omiaan, mutta hän niin huokasee, että olen iloinen niistä, jotka minua etsivät, mutta mä haluaisin, että kaikki valmistautuisi tätä minun suurta tulemustani varten ja myöskin tempausta varten. Et me kaikki niin nähtäisiin, jos me nähtäisiin se rakkaus, joka hänen kasvoissaan on, se valtava rakkaus ja miten hän vastaa jokaiseen askeleeseen, millä me lähestytään häntä. Ja kuitenkin, ettei me nukuttaisi tänä hetkenä. No niin. Ja sitten hän tietää ne taistelut, mitä meillä on. Hän tietää ne, että meillä on joskus niitä turhautumishetkiä. Me tarvitaan myös rentoutumista. Me tarvitaan joskus rentoutumista. Mutta hän vaan sitä haluaa, että me etsitään sitä puhtaalla tavalla. Ja on puhtaita asioita. Voi katsoa ja lukea puhtaita asioita, ettei se lipsahtaisi. Jos se on mennyt sitten väärälle puolelle, niin pyydettäisiin heti anteeksi. Kuinka halukas hän on antaa anteeksi. Mutta yhtä halukas kuin hän on antaa anteeksi, hän on vähintään yhtä halukas auttaa meitä eteenpäin ja voimistamaan meitä, vahvistamaan meitä siinä, että me saataisiin sitä hengellistä näkökykyä, että me ei annettaisi paholaiselle sitä iloa mistään asiasta. Että paholainen ei saisi riemuita siitä, että saipa tonkin ihmisen taas lankaan. Kaikilla meillä on vaikeuksia. Kaikki me tarvitaan puhdistautumista. Tämä ei ole kysymys mistään syyttelystä, mutta siitä, että me nähtäisiin Messiaan kasvot tässä hetkessä. Me nähtäisiin tämä ratkaiseva tilanne. Ja täten me päästäisiin yhä enemmän ja enemmän irti siitä näkökulmasta, jossa ihminen on niin kuin kaiken keskus. Siihen, jossa Messias on kaiken keskus. Ja sitten kun Messias on kaiken keskus, hän on siinä morsiamensa kanssa, eikä yksin. Tehän muistatte, että Adam luotiin Hawaa, eli Eevaa varten, ei toisinpäin. Me ollaan Messiasta varten. Me ollaan Messiasta varten, mutta me kurjat, me tarvitaan apua aina, sitä nostamista, kantamista, pelastamista, juuri näin se pitää ollakin. Mutta sitten kun hän on auttanut meitä, niin sitten me nähdään se, että me ollaan häntä varten. Tästä tulee se valtavan suuri vapautuminen. Nyt me katsotaan pikkusen korkeaa veisuutta. Ja tämä on semmoinen kirja, että täytyy palata pikkusen ottaa kerrallaan. Tämä ei ole opillinen kirja, mutta se samalla sisältää kaikki opit. Tämä on ihmeellinen. Okei, korkea veisu luku 3 ja sitten jae 4. Tässä se morsian oli kohdannut niitä vartijoita, jotka kaupunkia kiertää ja kyseli näiltä vartijoilta, ja 4. Tuskin olin kulkenut heidän ohitsensa. Meidän täytyy ohittaa tietyt ihmiset. Me seurataan ihmisiä tiettyyn pisteeseen asti, silloin kun niillä on hyvää sanottavaa ja palvelua, niin me ollaan kuuntelulla, eikä meillä ole varaa olla ylpeitä, että me tiedetään kaikki.
Mutta sitten kun me ollaan seurattu ja kuunneltu, meidän täytyy ohittaa tiettyjen ihmisen näkökulma ja kysyä, että onko tässä vielä jotain muuta kuin mitä nämä vartijat, nämä vartijat kyllä, niihin pitäisi kaikki tietää. Mutta tämä etsijä ja neljä ohittaa vartijat. Tuskin olin kulkenut heidän ohitsensa. Se ei ole niiden halveksemista, mutta se on sitä, että morsian sanoo, minulle ei edes nämä vartijat riitä, eikä se mitä ne sanoo. Minä haluan sen henkilökohtaisimman suhteen. Minun sydämeni tietää, mikä riittää, ja sitä ei riitä. Tämä, että vartijoilta vähän kysellään asioita. Ja sekin on hyvä. Kun löysin hänet, jota minun sieluni rakastaa. Löysin hänet, jota minun sieluni rakastaa. Siinä on rakkaus. Ei siinä, että me rakastimme häntä, vaan hän ensin rakasti meitä. Tämä morsian tietää tämän rakkauden lähteen ja hän rakastaa häntä valtavalla vastarakkaudella. Miksi hänen rakkautensa on niin syvä? Koska se on vastarakkautta. Jos me itsestämme puristettaisiin sitä, se ei olisi niin syvä. Se on niin kuin Hosea-kirja sanoo, teidän rakkautenne on niin kuin aamun pilvi. Se menee, se tulee. Tällaista on se meidän rakkaus. Mutta kun se on vastarakkautta, silloin sen lähde on itse Herra. Mä rakastan sitä laulua, pidän sitä laulusta, jossa on, se on englanninkielinen, että Lord, I love you, but not with the love of my own. Rakastan sinua, Herra, mutta en omalla rakkaudellani. Roomalais 5:4. Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämimme pyhässä hengessä, joka on meille annettu. Minä tartuin, takaisin korkeaan reissuun, jae 4 ja 5. Mutta tässä tämä rakastaja, tartuin häneen, enkä hellittänyt hänestä. Ennen kuin olin saattanut hänet äitini taloon, kantajani kammioon. Nyt mennään äidin kotiin. No niin, tämä on se ensimmäinen asia, mitä me luonnostamme tiedetään ja ymmärretään. Me ei osata muuta kuin ottaa Herrasta kiinni ja tuoda hänet meidän maailmaamme. Koska se ainut, mikä me tiedetään, on se meidän maailma, se meidän lähtökohta. Se, mikä on meille tuttua, se pieni paikka, mistä me lähdetään. No totta kai Jeesua on hyvin armollinen ja tuleekin siinä alkuvaiheessa, mutta me ei tajuta, että se päämäärä ei ole se, että me tuodaan Jeesua sinne, vapahtaja sinne. Jos joku kuuntelee ensimmäistä kertaa, niin miksi mä käytän sanaa Jeesua, koska aramea on minun kieltäni. Jeesua, eli vapahtaja, me halutaan tuoda hänet meidän maailmaamme, mutta hänen päämääränsä on päinvastainen. Lunastettua meidät, tuoda meidät omaan maailmansa, koska siellä on paljon parempaa. Hänen maailmansa on paljon parempi kuin se, mistä hän tulee. Kuitenkin, se meidän on niin ahdas. Se on niin ahdas. Se meidän näkökulma on niin naurettava. Se on niin kuin 3-vuotiaan ajattelukenttä. Ei, 3-vuotiaillahan on joskus oikein hyviä ajatuksia. Olin saattanut hänet äitini taloon kantajani kammioon. Mä en hellitä, mä pidän kiinni Jeesuasta. Mä olen nyt niin, rakastan häntä. Niin, me rakastetaan häntä omalla tavallamme. Tämä on se, mistä me lähdetään liikkeelle, ja se on ihan all right. Mutta katsotaan, mitä sitten tapahtuu. Tulee se vannotus, älkää herätelkö, älkää häiritö rakkautta ennen kuin se hän itse haluaa, ja tuohon me voidaan joskus muullokin vielä mennä. Mutta nyt se, mikä meitä tässä kiinnostaa, on jae 6.
on kaksi kohtaa korkeassa veisussa, jossa on se, kun viedään sulhasta äidin taloon. Siitä aina tulee semmoinen pieni erämaa kokemus. Heti tämän jälkeen ja tämän vannottamisen jälkeen jää 6. Mikä tuolla tulee? Nyt täytyy nopeasti katsoa hebreasta hetkinen. Niin zot. Joo, ei se saa olla mikä, vaan jos se on zot, niin se on kuka. Niin zot, joo. Kuka, joka on siis feminiinimuodossa, eli kuka naishenkilö. Kuka on tuo naishenkilö? Tuolla tulee erämaasta kuin savupatsaat. Savupatsaat, niin kuin suitsutus, savupatsaat. Vau, siitä tuli erämaavaellus sen jälkeen, kun me viedään Herra siihen meidän maailmaan. Silloin Herran täytyy armollisesti viedä meidän toiseen paikkaan, sinne erämaahan. Tämä on vähän niin kuin Johannes Kastaja, joka meni 30 vuodeksi erämaahan. Tai no, ihan 30 vuodeksi, ja se ihan pikkupoikana lähtenyt, mutta kun sai voimia, niin se lähti erämaahan ja oli siellä. Ja sitten kun tuli erämaasta, niin hän oli toisenlainen mies. Okei, mutta näin sisäisesti, kuka on se, joka tulee erämaasta kuin savupatsaat? Tämä vähän niin kuin haiskahtaa tällaiselta tuoksuan mirhalta. Tämä on sitä Jesuan kuoleman tuoksua, hänen kuolemansa tuoksua, tätä vapauttavaa, tätä ristin sanomaa, tätä, missä hän elää eikä me. Tämäpä hyvää. Ja sutsukelta, jos tämä on se levonaa sutsuke, niin tässä on se ylösnousemuksen mukana olo. Hän tulee erämaasta kaikkilaisilta kauppiaan hajuaineilta tuoksuen. Silloin kun tässä on tämä savupatsas se tuoksut, silloin ollaan käyty jonkun vaiheen läpi, jossa on monta asiaa niin kuin tavallaan palannut poroksi, tai hävitetty, tai otettu meiltä pois. Ja tämä ei ole negatiivista. Tämä on maailman parasta. Mä toivon, että me ymmärretään, saadaan tästä kiinni. Ei katsota tätä luonnollisesti. Tästä savupatsas ei tule niin kuin ilmaiseksi. Oletteko te käyneet läpi semmoisia vaiheita elämässänne, jossa tehän muistatte sen miehen, sen maamiehen, joka sanoo näin, että minulla on paljon kaikkea hyvää tallella moneksi vuodeksi. Ai kun tuli viljaa ja kaikkea aaretta paljon. Nyt nämä aitat, jotka on tässä, ne on liian pienet. Ne pitää hajottaa nämä aitat, joo. Hajotetaan ne. Että saadaan isommat, että saadaan kaikki ne aarteet sinne. Okei. Tämä äidin huone on liian pieni. Se on se meidän sielun tilamme, jossa se on se meidän oma itse siinä niin kuin hallitsee, eikä me sitä itse huomata. Tietysti, kun se on kaikki, mitä me tiedetään. Se on se nilkkavesi siinä Hesekiel 47 virrassa. Se on se nilkkavesi, jossa me sanotaan, vau, olipa raju Jumala kokemus, tämä on niin hyvä virta, nyt on niin hyvä fiilis, armoa armon päälle, halleluja, just hyvä, nyt tuli pyhä henki tähän, amen. Mutta se on nilkkakokemus, meidän aittaat on liian pienet, silloin pitää mennä erämaahan, kun menee erämaahan, silloin ne palaa niin kuin savussa nämä aitat, mutta sieltä kun tulee hyvät tuoksut, ne aarteet on näitä taivaallisia tuoksuja,
taivaallista viljaakin. Se on sitä tuoksua, joka on sitä galatalaisviidennen, se valtava rakkaus ja ilo ja rauha, joka ei tule täältä maan päältä. Se tulee sieltä muualta. Ja sitten kun me itse katsotaan, että nyt tässä paloi kaikki, koko maailma, niin meni ulos. Kaikki paloi savuna ilmaan, mutta me tullaan tuoksun kanssa, eikä me itse huomata, että siinä on mitään tuoksua. Me ei itse tiedetä mitään siitä tuoksusta. Ja vihollinen huutaa niskan takana, sinä kurja konna, Herra ei enää sinua ajattele. Ja samalla kun me ollaan siinä, sitä tuoksua tulee, jonka toiset kokee siinä köyhässä etsinnässäkin. Okei. Nyt tämä ensimmäinen erämaavaellus päättyy tähän tuoksuun, jossa monet asiat paloi siinä pilvessä, mutta tulee tuoksu. Se toinen erämaavaellus, joka on 8. luvussa, se päätyy siihen nojaamiseen. Me kohta mennään siihen. Mutta okei, nyt tässä on tämmöinen mielenkiintoinen asia. Niin pian kuin tämä morsian tulee sieltä, niin silloin ilmestyy jae 7, tämä Salomonin vuode, ystävät, kalliit, rakkaat, uskokaa minua. Tämä sana on mita, eli vuode, jakeessa 7, mutta jakeessa 9 se on kantotuoli, eli apirion, jae 9. 7. ja 9. jakeessa suomen käännös on kantotuoli samalla sanalla. Tämä, ystävät, ei ole sama sana, eikä sama käsite. Ollaan armollisia kääntäjille ja kiitetään heitä hyvästä työstä, mutta ei oteta nyt, ohitetaan nyt nämä kääntäjät tässä asiassa ja otetaan se hebrean mukaan. Koska tässä on kaksi eri puolta tästä ilmestyksestä, se ei ole sama asia. Katso, siinä on Salomonin mittaa, eli vuode. Lepovuore, jossa hän lepää. Silloin kun meiltä palaa se voima pois viedä Jesua sinne, mihin me halutaan viedä häntä. Eli sinne meidän eiliseen, missä oli se meidän luonnollinen äitisuhde ja kiitetään Herraa äideistä ja näin poispäin. Mutta me puhutaan nyt hengellisesti. Silloin kun meillä enää on voimaa viedä häntä mihinkään, kun kaikki asiat on niin kuin palannut tuossa, niin silloin Herra saa levon. Silloin kun me ollaan täynnä omaa voimaa, silloin siinä ei ilmesty tämän Herran lepovuode. Me etsitään lepoa, mutta kysymys ei ole niinkään siitä ensiksi, että onko meillä lepo, vai onko Herra levossa siinä tilanteessa. Saako hän olla se, mitä hän on? Saako hän tuoda sen täytetyn työn, ristin ansion, Golgatan työn, sen koko ansion meille ja sanoa, minä olen kaikki, mitä sinä tarvitset. Sinä et tarvitse enää sitä eilistä. Etkä niitä eilisen muistoja. Koska tässä on just se, kun me mennään vanhoihin muistoihin, niin me mennään siihen vanhaan hyvään maailmaan. Mutta sitten paha saa meitä siinä kiinni ja tuo sitten niitä pahojakin muistoja. Herra vie meidät kokonaan uuteen maailmaan. Elämässäni on ollut... Näitä vaiheita voi olla 4 kertaa, mutta mä voin muistaa miettimättä yhtään 4 kertaa, koska kun aitat paloi pois. Ja ne vanhat aitat tai sielu törmäsi niihin omiin rajoituksiin sellaisella tavalla, että se oli niin kuin, puhutaan burnoutista ja sitten niin. Erässä mielessä burnout on niin kuin loppuun palaamistahan uskovaisella, erässä mielessä ei ole. Mutta mitä tulee hänen sielunsa kokemukseen, silloin se on terveellinen. Se on terveellistä. Hengen puolella ei ole burnouttia, eli loppuun palaamista. Ihan hengen puolella ei,
Eihän voi palaa loppuun. Et mä ymmärrän niitä ihmisiä, jotka sanoo, että ei ole uskovainen, että sillä ei ole loppuun palaamiskokemusta. Mutta sielun puolella, ainakin minulla on ollut. Ja ne oli maailman parhaita kokemuksia. Mutta sillä hetkellä tuntuu, niin kuin ei tiedä missä on pohjoinen ja etelä. Tuntuu, niin kuin myrsky on käynyt niin kuin jopilla ja heittänyt kaikki ympärinsä. Eikä kuule Jumala, eikä tiedä missä suunnassa hän on. Sitten Jumala puhuu myrskyn keskeltä. Mut silloin kun olin vähän nuorempi, olin erittäin nuori ja olin Ranskassa opiskelemassa. Mä muistan, mä olin lukenut ulkoa, Vuorisaarnan, King James Versionista vielä. Vuorisaarnan, melkein 17 lukua ilmestyskirjasta, suuren osan vanhaa testamenttia. Melkein kaikki aiheet oli täällä, oli mulla valmiina. Sitten kun tehtiin katutyötä ja muuta, niin tuosta tuli sana, tuli nopeasti. Mutta se oli mun omassa hallussa se. Ja se oli minun, mä käytin sanaa omana miekkanani, enkä hengen miekkana, eikä mulla ollut aavistustakaan siitä, mitä mä tein. Meitä oli kaksi samanlaista siinä raamattukoulussa, jotka pystyttiin muistamaan asiat niin kuin tosta vaan. Ja oltiin paljon luettu ulkoa. Sitten tuli se yksi päivä, jolloin niin kuin tietokoneesta voi ottaa pois sen koko tiedon. Drive empty, okei. Mulle kävi sama, oli eräs päivä, jolloin kaikki se, mitä mä olin pitänyt omassa hallussa ja muistanut, se kaikki hävisi. Tavalliset asiat mä pystyin muistamaan, mutta kaikki se, mitä mä ajattelin, että minulla on nyt tämä kaikki täällä hallussa, se kaikki hävisi. Se oli niin kuin aitat hajosi. Kaikki nämä aarteet. Mä en pysty muistamaan mitään niistä, enkä mä pysty palvelemaan ketään niillä sanoilla, joita mulla oli. Silloin se oli aika raju kokemus mulle nuorena. Ja silloin mä ymmärsin, Herra sanoi vaan hiljaisella äänellä, että kun minä annan sinulle sanasi, se ei ole sinun miekkasi, se on minun miekkani. Ja sitten sen jälkeen, mitä hän antoi, sen pystyi muistamaan. Mun täytyy opetella se koko kirja alusta, niin kuin en olisi koskaan sitä oppinutkaan. Ja tämä on toistunut tämä asia, no ihan näin rajusti, mutta eri muodoissa, eri kokemuksessa, noin 4 kertaa. Mutta monilla ihmisillä on semmoisia vaiheita, jossa terveys, voi tulla terveyskriisi, avioliittokriisi, oman uran kriisi, tehtäväkriisi, tai ne ajat, asiat, mitä Herra on niin kuin antanut tehtäväksi, se otetaan tavallaan niin kuin pois. Kaikenlaisia näitä. Erämaavaihe voi tulla mitä erilaisilla tavoilla. Mutta silloin, kun on tullut tämän läpi, niin sitten siihen ilmestyy se, luku 3 ja jae 7, siinä on se hebreassa sana hinnei. Se on se katso. Se on melkein messiaaninen sana, se sana hinnei. Katso, katso. Se on vaan tiiraa tätä, mutta se on niin kuin katso hinnei. Kiinnitä katseesi tähän ja älä katso muualle. Tässä on nyt kuningas Salomonin lepovuode. Ja sen ympärillä on nämä urhot ja sotamiehet. Tässä on kuninkaan lepo. Kun me menetetään jotain, mikä on meille tavallaan semmoista, mitä me luullaan on tärkeää, mutta se ei ollutkaan tärkeää. Silloin me nähdään tämä Messias kuninkaan lepo. Hän on päässyt lepoon. Hän on täyttänyt työn. Mutta tämä lepo on eri merkityksissä. Se on se lunastustyön lepo.
Hebrealaiskirjeen 14, mutta myös se on se hebrealaiskirjeen 3 ja 4 luvun lepo, jos me päästään lepoon myös siinä kaikessa, mikä kuuluu tähän meidän suhteeseemme häneen. Ja myös tehtävässämme me päästään lepoon tähän riippuvaisuussuhteeseen enemmän. Ja sitten kuningas Salomon teki tai teetti itsellensä, ja nyt on se kantotuoli, se apirion. Tässä on 2 asiaa. Kuninkaan lepo. Jesua on astunut lepoon, jossa hän on täyttänyt lunastustyön. Mutta sitten samalla hän on korotetussa asemassa siinä kantotuolissa, joka edustaa Messiasta korotettuna. Ja miten se on tehty? Se on Libanonin puista, mikä on parasta puuta. Ja tämä on se Messiaan ihmisyys, joka on korotettu kunniaan. Tämä on se Luukkaan evankeliumin kuva syntisten ystävästä, Messiasta, joka nostaa alhaalla olevia. Ja tässä olisi niin paljon sanomista, mutta tämä on se hänen ihmisyytensä, jolla hän palvelee meitä. Että on kirkastettu ihminen, joka palvelee sinun sydäntäsi ja minun sydäntäsi, jolle ei enää ole niitä omia juttuja, jolla meillä enää on voimaa viedä häntä siihen meidän eiliseen. Se ei tarkoita, että ei olisi mitään voimaa, mutta tässä mielessä meillä ei ole voimaa viedä esiin eteenpäin sitä meidän omaa hengellistä ohjelmaa. Eikö se ole valtavaa, että me voidaan menettää se oma hengellisyytemme ja sanoa, Jesua, vapahtaja, on meidän hengellinen elämämme. Niin kuin se yksi ystävä, jonka tunsin hyvin, sanoi, Jesua, Messias, on minun suhteeni taivaan isään, taivaassa olevaan isään. Hän on minun suhteeni Jumalaan. Juuri näin. Ja sitten se on tehty hopeassa, sen selusta kullasta, ja ne patsaat, ne pylväät on hopeasta. Hopea jalustamien päällähän on, tässä on se lunastus, lunastus, lunastus. Pääsiäisenä tämä lunastusveri kohtaa meidät, ja siinä on sitten se niin kaunis kantotuoli, kuninkaallista purppuraa, kaikkea sitä. Sitten kutsutaan Sionin tyttöreet katsomaan kuningasta. Kun kaikki palaa loppuun, niin ei jää mitään muuta jäljelle, kun se haluu katsoa korotettua kuningasta. Ja sitten sydämeen tulee se halu, tulkaa kaikki, joita kiinnostaa, katsomaan kuningasta. Tästä on kysymys. Ei katsomaan jotain superihmisiä eikä kykyjä. Me ollaan väsytty tämän maailman touhuihin ja me ollaan väsytty niin ihmisyrityksiin ja sanotaan näin tähän savemmaan, kun me ollaan vähän väsytty. Mutta tähän ei voi väsyä. Tähän katsotaan kuningasta ja kiitetään Jumalaa kaikista, jotka sitä haluaa ja ei moitita ketään. Ja sitten se toinen kohta, missä on vielä tästä äidin taloon menemisestä, pikkusen me ehditään katsoa sitä. Korkeavesu 8. Ja nyt tämä morsian on jo käynyt suuria vaiheita läpi. Ai, tämä ei ole enää sitä alkupuolta. 6. luvussa hän jo sanoi, että minä olen rakkaani oma, 6.3, ja rakkaani on minun. Hän on käynyt sen jo läpi. 7. luvussa hän jo sanoo, ja 10, että minä olen rakkaani oma, ja minuun on hänen halunsa. Tämä on niin kuin se korkein asia, mitä voidaan sanoa. Tämä on se Messiaan sydämen näkökulmasta. Mutta sen jälkeen tulee taas tämä halu viedä häntä äidin kotiin. Ai. Nyt me ollaan tässä vaiheessa, mä oon seurannut hengellistä kenttää sen verran kuin mitä
pystyy seuraamaan ja yrittää ymmärtää ja pyytää apua siinä. Nyt on valtavalla vauhdilla ollut menossa viimeisen 10 vuoden aikana hengellisessä kentässä meno eiliseen. Toisilla se on, etsitään niitä katolisia juuria, toisilla etsitään juutalaisia juuria, se menee rappinistiseen. Ja nämä on niitä Jumalan etsijöitä. Nämä ei ole välttämättä niitä, jotka menee, sanotaan, kaidelta tieltä kapakoihin tai syntielämään harjoittaa. Ei, vaan nämä on niin kuin Jumalan etsijöitä. Jumalan etsijöiden joukossa on tämmöinen valtava vaikeus, sitä etsitään juuria, mutta mitä juuria? Ja sitten se eilinen vetää. Ja historia on myös samalla toisaalta tärkeää, sitä voi kunnioittaa, mutta siinä täytyy olla varovainen, ettei siitä tule pääasia. Mä en mielellään puhu tämmöisistä henkilökohtaisista esimerkkeistä niin paljon, mutta mä nyt puhun tämän. Mulla oli tämmöinen mielenkiintoinen uni, ja Raamattu sanoo, että unia voi kertoa, mutta ei saa niitä panna sanan kanssa samaan tärkeyteen. Mutta mä muistan vielä, kun mä rupesin oikein lukea historiaa tässä joku aika sitten, ja mä oon aina kiinnostanut historiaa. Luin, se oli Israelin historia, muuta historiaa, seurakunnan historia, ja se on hyvä lukea, mutta mä luin sitä vähän niin kuin enemmän kuin tätä kirkasta sanaa täältä, ja sitten mulla oli mielenkiintoinen uni. Tämmöinen uni, että vaelsin niin kuin semmoista tietä, mikä oli niin kuin se Emmauksen tien näköinen tie. Siinä oli isoja puita, just semmoinen niin kuin se Emmauksen tien kuva, jossa opetuslapset vaeltaa. Merkillinen polku. Ja mulla oli semmoinen fiilis, että minun takaani tulee yksi tai kaksi henkilöä, että siellä on jotakin ihmisiä tulossa. Ja mä vilkasin, todellakin pari ihmistä tuli sieltä mun takaani. Ja käännyin ja sanon, onko teillä sanoma minulle? Ja ne sanoi näin. Meillä on sanoma sinulle. Miksi katsot enemmän sitä, mikä on ollut? Enemmän sitä, kuin et katso sitä, mitä Herra tekee nyt. Avasin silmäni. Aha, tämäpä mielenkiintoista. Historia on hyvä, eilinen on hyvä, mutta siinäkin voi olla virhe, jos me unohdetaan, että Herra nyt rakentaa morsianta ja sitä ikuista temppeliä. Ja jokaisella seurakuntaryhmittymällä on myös oma historiansa, joka on kaunis, mutta me saadaan jäädä kiinni siihen, mitä Herra teki eilen, koska se oli mahtavaa. Ja me tarvitaan joskus yliluonnollista apua tässä, että me pysytään Jeesuan mukaan siinä, mitä hän nyt tekee. Hän on siellä ihan niin kuin siinä istuimen, mitä sanotaan englanniksi, at the edge of the chair, tuolin etureunalla. Ei sitä näin sanota Suomessa. Miten se sanotaan, niin kuin odottamalla odottaa, on at the edge of the chair waiting. Että miten hän odottaa, että saisi morsiamen hakea. Okei, jae 2. Minä johdattaisin sinut, veisin sinut äitini taloon. Eilinen vetää kuin magneetti, hyvänen aika. Ja hän neuvoisi minua. Nyt tämä on oikea käännös, että se äiti neuvoisi minua. Jotkut käännökset englanninkielellä otti sen eri suunnan siinä, mutta mielestäni tämä on se parempi käännös. Mutta joskus on näitä sanoja, jotka voi kääntää kahdella tavalla. Siis äiti tulisi neuvojaksi. Minä antaisin mausteviniä juodaksesi granaattiomenamehua. Joo, okei.
Sitten siinä tulee se täydellinen tapa taas rakastaa. Okei. Ja se vannotus. No niin. Alussa Jeesua tavallaan antoi sen tapahtua, että siinä alussa, että häntä vietiin sinne eiliseen, koska me oltiin siinä kypsymättömiä. Mutta nyt se ei oikein tässä käy. Jälleen seuraa se erämaa kävellys. Mitä siinä tapahtuu, sitä ei meille kerrota, mutta meillä aina kerrotaan se, mitä tapahtuu erämaavaelluksen jälkeen. Eikö se ole mielenkiintoista? Se ei ole tärkeää, miten me koettiin se erämaavaellus. Se ei ole tärkeää, mitä siinä tapahtui, kun meiltä paloi niitä vanhoja asioita pois, joka teki tilaa niille uusille, suuremmille varastoille. Niitä ei meille kerrota enemmän kuin apostoli Paavalin pistintä lihassa. Nyt mä sanon sen oikeinpäin. Pistin lihassa. Joskus tulee vahingossa listin pihassa. Mä tarkoitan sille. Meille ei kerrota siitä pistimestä tarkemmin. Eikä kerrota miten. Mutta se lopputulos on se tärkeä asia, joka kirjoitetaan ikuisuuteen. Ystävät kalliit. Se on niin tärkeää, että me saadaan se suurempi tila. Se suurempi, laajempi tila siellä sielussa hänelle. Se on niin kuin psalmista sanoi, hän asetti minut avaralle paikalle. Ja se on se kallio, se on se vapahtaja, jossa hän on kaikki kaikessa. Hän on se pohja. Kuka se oli se leipää ja suolaa, suolaa ja leipää kirjoittaja? Nousiainen. Nousiainen kirjoitti kirjan Kristuksen kanssa kärsimyskoulussa. Leipä ja suola oli hyvä kirja, mutta siinä vaiheessa sillä tuli vielä aika kovia panoksia joskus niissä puheissa, ja sitähän siinä murehti siinä viimeisessä kirjassa Kristuksen kanssa kärsimyskoulussa, mutta jos se on jossain vanhoissa kirjadivareissa, se on kullan arvoinen. Kun kärsimyskoulun käynyt ihminen kirjoittaa, siitä tulee just tätä tuoksua. Ja viis, kuka tuolla tulee erämaasta? Ja tämä on rakkaaseensa nojaten. Tässä tulee se nojaaminen. Teoriassa se on niin kuin tälleen, että kun meillä on opettu nämä hengelliset kokemukset ja käyty riittävät vuoren huiput läpi ja ne suuret kahlottu Hesekiel 47 virroissa ja on ollut hetkiä, jolloin Jeesua tuntuu paljon todellisemmalta, kun me tunnetaan edes oma itsemme. Hän on niin valtava todellisuus. Ja teoriassa se on näin, että ei me sitten enää, ei tule sitä kiusausta yrittää vetää häntä sinne eiliseen. Se ei pelaa näin. Ne koetukset, kun tulee päälle, niin ne tulee päälle ja ne iskee päälle. Mutta Herra tietää, miten meitä voidaan käsitellä. Ja sitten vielä ne ihmiset, jotka on mennyt sinne eiliseen, jotka on ollut korkeilla vuoren huipuilla. Ei näytetä niitä kovasti sormella, vaan rukoillaan niiden puolesta. Nämä hengelliset kentät on niin yliluonnollisen ihmeellisiä, paljon ihmeellisempiä kuin se käärmeen tie siellä kalliolla ja kotkan tie siellä ilmassa. Ne on näitä tällaisia. Vain Herra ne tietää. Siksi meidän tulee pyytää Herra. Pidä mun omat voimat niin pieninä, hengessä meidän tulee olla vahvoja, pidä meidät omat voimat niin pieninä, että me ei kehenkään muuhun osata nojata enää. Ja sitten meillä ei taaskaan ole enää sitä voimaa yrittää viedä Messiasta sinne äidin taloon, eli sinne eiliseen. Kuka tulee erämaasta rakkaan? Senssä nojaten. Sitten tulee ihmeellistä tekstiä. Wow. Aika kohta loppuu, mutta sanotaan nämä pari asiaa.
se kuka tulee, se kuka on hebrean kielessä zot, eli se on naishenkilö. Se on naishenkilö. Mutta omenapuun alla sinut herätin, hyvä käännös, siellä sai sinut äitini kerran. Se sai-sana ei itse asiassa saara-sana, vaan se on hivvela tai haval sanajuuri, joka tarkoittaa synnytystuskia. Siellä synnytystuskitin sinut, tai äitini sinut kerran. Ja se on, se sinut-sana on maskuliinissa. Miten tämä on mahdollista? Se on ainakin näiden nekudojen kanssa maskuliinissa. Ja siellä sai sinut emosi. Se sai-sana jälleen tarkoittaa verbinä synnytystuskia, kun teitte sen verbiksi. Ja se on jälleen se sinut-sana maskuliinissa. Eli erämaavaelluksesta tulee feminiininen morsian. Nyt tässä on kysymys sielusta, ystävät, eikä ruumiista. Ei ruumis vaivu maskuliinista, feminiiniseen maskuliiniseen, ei. Mutta sielu, se ei ollut morsian, kun me synnyttiin tänne maailmaan. Ei, ei, ei todellakaan, ei. Vaan se me oltiin niitä vahvoja, joilla on omissa kourissa nämä asiat. Mutta kun tulee erämaasta, se on feminiininen, se joka nojaa sulhaseen. Mutta se muistutus on siinä, että siellä omenapuun alla, kun se tapahtui se vaihe, jossa synnyttiin, siinä se oli tavallaan maskuliininen. Tässä on tapahtunut valtava ihme. Meidän sisäinen ihmisemme muuttuu siitä, jos me ollaan itse niitä aloitteentekijöitä, omissa voimissa kulkevia. Eikä pelkästään omissa voimissa, mutta se on se oma ymmärrys, josta on valtavan vaikea luopua. Jesajan kirjan toinen luku päättyy valtavaan me rakastetaan tätä Jesajan sanomaa. Siinä puhutaan näistä korkeista ihmisistä, jotka on täynnä omaa voimaa ja sitä ja kunniaa. Ja sitten Jesaja 2:22. Se on juuri tämä, että luopukaa siis ihmisistä. Meidän tulee luopua kaikesta luottamuksesta ihmisiin. Mutta se ei tapahdu teoriassa opettamisen kautta. Sen vaan henki voi opettaa meille näissä kouluissa ja näissä näyssä. Luopukaa siis ihmisistä, siis kaikista ihmisistä. Luopukaa siis ihmisistä. Nyt mä en tasapainota tätä. Tätä voi tasapainottaa, mutta nyt ei tasapainoteta. Luopukaa siis ihmisistä. Kunnioitakaa isänne ja äitienne. Me jatketaan sitä kunnioitusta, mutta luopukaa siis ihmisistä, että mikään ihminen ei ole enää meille luottamuksen lähde, jolla on vain henkäys sieraimissa. Siinä se on, sillä minkä arvoiset he ovat. Mutta kun ihmiset on liitetty Herraan ja ne on Herran astioita, niillä on valtava arvo, mutta itsessämme me ollaan nollia. Halleluja. Tässä on juuri se asia. Se on sittenkin siellä omenapuun alla. Ei ne synnytystuskat ollut siellä talossa, vaan omenapuun alla. Rakkauden puun alla siellä vapaudessa. Mutta sanotaan yksi sana ennen kuin päätetään tästä sanasta. Haval. Tämä sanajuuri haval, se tarkoittaa monta asiaa. Se on synnytystuskia, se on kipuja, sitä juuri. Mutta se on sama asia, tarkoittaa mittanuoraa. Sitten ystävät näin, mikä on meidän tehtävämme mittanuora? Se on juuri se, missä me ollaan halukkaat kärsimään sen asian puolesta, ne synnytystuskat. Mikä on meidän tehtävämme? Se on se Jumalan armon mittanuora,
jolla hän antaa meille ne tehtävät. Mutta se, mikä tulee Jumalalta, se on myös se, me ei helpolla luovuta siitä. Me ollaan halukkaat kärsiä sen puolesta vaikka kuinka paljon. Nyt Jumala on sijoittanut meihin, lunastettuihin. Mutta Jumala on sijoittanut tähän Israelin maahan oman kunniansa. Tämä on Jumalan kunnian maa, lunastuksen maa ja Jumalan palveluksen maa. Jeesua antoi kaikkensa, jotta hän saa tulla tänne ja tehdä tästä maasta koko maailman tämän toimiston, josta käsin hän hoitaa koko maailman asian. Tämä on hänen päätoimistonsa. Tämä maa. Hän on antanut kaikkensa tämän maan edestä ja koko maailman lunastuksen edestä. Hän on antanut kaikkensa. Hän on saava kaikesta kunnian. Isä, me kiitetään siitä, että Jeesua Messias on lunastaja, syntien sovittaja, mutta myös, Isä, sinun kunniasi esiintuoja. Meissä maailmassa sinulle kuuluu kunnia, koko taivas soi sitä musiikkia. Jumalalle kuuluu kunnia. Karitsalle kuuluu kunnia. Lunastavalle Jumalalle, ylösnousemuksen antajalle kuuluu kunnia. Se, että me kerran saamme olla kirkkaudessa, se on sinun kunniasi kautta, koska sinä otit häpeän ristillä ja otit häpeän pääsiäisenä ja ylösnousemuspäivänä. Odotit, kunnes sait ylösnousemuksessa kunnian. Me halutaan viedä sinua häpeään elämällä, joka ei olisi sinun kunniaksesi elettyä. Pyydämme anteeksi syntejämme ja otamme vastaan anteeksiantamuksen ja voittovoiman karitsan kautta, joka tuo sinulle kunnian. Että sinun morsiamesi saa olla valmis. Jeesuan nimessä. Amen.